Tervehdys pöytään. Minä olen jälleen palannut unboxaamaan, sillä tuli semmonen yksi paketti tuolta verkkokaupasta, jonka halusin teille näyttää. Ja sen lisäksi tuli postia just sopivasti, joten eiköhän mennä itse asiaan sen nopeemmitta, pitemmittä puhetta piti sanoa. Mitäs tässä meillä on? Tää on joku vakuutusyhtiöstä, vai helvettiin semmonen? Paskaahan semmonen, mutta nyt näyttää ja tuntuu paljon paremmalta. Tää on kirjekuori, jossa selvästi jotain filmimatskoa, kyllä! Oi, Nemesis, Albert Pyunin Nemesis. Elikkä brittiläinen Blu-ray-paketti. Tää on kaikkien tiedossa oleva halpa levy, 101-filmin halpa levy. Kuvasuhteella 1.78 kaikkia, Region Code B. Tässä on 4 Nemesis-elokuvaa. Jos muistatte, niin pari jaksoa takaperin mä esittelin kaikki suomalaiset VHS:t Nemesiksestä, mutta sit mä ajattelin, kun tää oli halvalla tuo Facebookin harvinaisten leffojen myyntipalstalla, niin otetaan nyt pois. Tää oli 15€ postikuluinen, että se on sitten 4 elokuvassa, se on semmonen vähän reilu 3€ sitten kappale, joten ei oo paha, että pääsin Nemesistä kattelen täysin pikselin. Eli tässä on alkuperäinen Nemesis, Nemesis 2, Nemesis 3 ja Nemesis 4. Että ja ne on sitten pistetty yhdelle. Jaa, tää on peräti jokainen levy on omalla, jokainen leffa on peräti omalla levyllään, joten ei tää ollenkaan pöllömpi kauppaa. Eli odotettavissa on jossain vaiheessa tänä vuonna sitten, en lupaa mitään aikaa, mutta joku sortin Nemesis spesiaali. Ja sen lisäksi mä lupasin myös puhua näistä muista Albert Pyynin Cyborg-aiheisista filmeistä. Riz Ristoffersonin filmi tää, mikäs se nyt oli, se Knights ja sitten Van Dammen Cyborg ja mitä kaikkea muita hänellä nyt sitten onkaan. Sitten taas vähän lisää filmiä. Tää muistaakseni Huutonetistä. Oikein 2 videovilmiä. Mitäs meillä täällä onkaan sitten? Jotain herkkupalleroita sinisellä levyllä tuntuisi olevan. Noin. Käytettiin vähän kuulakärkikynää tähän avaukseen sitten. Oi vittu! The Thing! Mutta The Thing from Another World. Ja tää on muoveissapa vielä. Ja tää on Archive Collection, eli te tiedätte, nämä on näitä tämmösiä on-demand valmistettavia levyjä, eli mitkä Amazonin tehtaalla sitten, aina kun joku tilaa, niin ne menee on-demandina valmistukseen, eli niitä ei ole niinku painettu varastoon varten. Mutta se, minkä takia mä halusin tämän, siis paitsi että tämä oli halvalla hinnalla, ja paitsi että tämä on ihan hyvä science fiction filmi, ja olen tämän käsitellyt muuten Videotalkissa, käyppä katsoon, linkki löytyy tässä yläkulmassa jossain, Videotalk-arvostelu tässä. Niin se, mikä tässä on hienoa, että tämä on restauroitu näistä alkuperäisistä elementeistä. Ne jostain löysi. Siinä, missä kaikki aikaisemmat versiot on tosi huonoista printeistä otettu, niin tässä nämä pitäisi olla ihan niin kuin pristiin kunnossa nämä printit. Eli esimerkiksi Futuren DVD:llä niin muutama kohtaus näyttää, että ne on tosi huonosta, tosi syvältä se laatu, että niin kuin tässä pitäisi olla kunnon kuvanlaatu sitten. Sitten kun mä saan katsottua, niin mä kyllä kerron sitten, että onko tämä sitten päivityksen arvoinen. Levy sitten. Mä näytän teille vielä, että minkälainen tää tämmönen on, tämmönen niin sanottu Blu-ray R-levy tai tämmönen niin kuin on-demand-levy sitten, mitä nää on. Näissähän, no ei tää nyt juuri poikkea prässätystä sitten tää. Onks tässä? Ei, kyllä se näyttää ihan ehdalle levylle, että niin kuin ei tässä nyt. Meikäläisille on niin väliä, että onks ne sillain tehtaalla prässetty vai on demand prässetty, mutta joo. Lukisiko tästä vielä mitään tästä restauraatiosta? Ei tässä takakannassa näytä lukevan siitä mitään, eikä ole mitään ekstra eikä mitään. Mutta tosiaan, laatu pitäisi olla tosi huippua. Sitten samaan syssyyn taisin samalta henkilöltä, tai no, olisi vähän outoa, jos eri henkilöltä olisi samassa paketissa, olisi toinen filmi, niin, mutta samalta henkilöltä tilasin sitten, kun en oo ikinä nähnyt, ja tästä oli perkeleen, pistää hanttiin saata. Cosmopolis David Cronenbergiltä, pääosassa tää äijä, toi. Kukas tää nyt on? Tää Pretty Boy äijä, miksei sen nime oo tässä?
Robert Pattinson ja David Cronenbergin ohjaus. Eli tää on David Cronenbergin science fiction filmi, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Mutta kun sitä oli jossain puhetta, taisi olla meidän tuo Discord-serverillä, eli Videospacein Discord-serverillä, ja siellä puhuttiin tästä, että niinku kannattaa katsoa. Koska siis mä oon kyllä tykännyt ihan kaikista David Cronenbergin, ihan niistä kummemmistakin uusista filmeistä, mutta siis tää nyt vielä on puuttunut, niin nyt pitää kyllä katsoa Cosmopolis kyllä sitten. Että tämähän on joku science fiction elokuva, mikä sijoittuu yhteen autoon, mikä tekee tästä mielenkiintoista. Luetaan, 28-vuotias Eric Packer lähtee 100 miljoonan dollarin penthouse-asunnostaan ja asettuu ylipitkään valkoisen limusiiniin. Valuuttadiidelijä ja investointikeinottelija tarvitsee tukan leikkuun. Miten niin? Mitä? Ei mitään. Packer-tiimiin kokoutuvat eri alojen taitajat vierailevat kiireisen multimiljonäärin takapenkillä suorittamassa eri tehtäviä keskellä ruuhkaa. Matkassa parturiin tulee moderni Odessa ja Amerikan psykon maisemissa läpi kaoottisen New Yorkin. Mestariohjaaja David Cronenbergin filmatisoitu romaanista on kiehtova tutkielma aikamme tyhjyydestä. Kuulostaa oikein lupaavalta. Kyseessä on siis Rakkautta ja anarkia-levy, eli onko tästä Panvisioni julkaisema vai mikä tämä... Mikä tää firma, mitä näitä rakkautta, vai onks tää Scanbox Vision lukee tässä Cinema Mondo? Heittäkää mulle kommentteja, mitä te tykkäätte Cosmopoliksessa. Siellä on varmasti moni tän nähnyt, mutta odotan innolla kyllä, että pääsen tämän katsomaan. Siinä oli mun leffat. Ja sitten tähän, minkä takia mä oikeastaan näin nopeasti tän unboxausvideon teille halusin tehdä, koska tämä paketti on iso paketti. Ja tämä paketti todellakin palvelee kaikkia kanavan katsojia tulevaisuudessa, koska täällä meillä on, ai, ei oo filmejä, mutta meillä on, oi, Creator Kit, oi, Sonyn FDR AX53 Kit 4K Handycam, eli videokamera, missä on sitten tommonen pieni Gorilla Board mukana. Katotaas vähän, tsiikataas vähän, mitä tää pitää sisällään, kun nyt kerta ollaan unboxausvideo tekemässä, niin sehän kuuluu itse asiaan avata myös tämmöiset sitten varustepaketitkin, kyllä. Yes, eli onpas se pieni. Tämä ei päde mihinkään muuhun tässä kuvassa näkyvän. 4K-videokamera. Oon halunnut pitkään tilata videokameran tai päivittää kuvauslaitteena laitteeni videokameraan, koska niin kuin, tässä on monia etuja. Ensinnäkin niin kuin, optiikka on kuitenkin paljon paremmin videokuvaamiseen soveltuvaa kuin webkamerassa. Ja myöskin se, että tässä on paremmin varmasti on zoomi suunniteltu ja automaattitarkennus. Kun tekee tämmöistä gonzo-hommaa, mitä mäkin teen, niin silloin on tosi tärkeää, että sulla on automaattitarkennus ja se, mikä toimii. Mä en tiedä no aika näyttää, onko tässä sitten parempi ja sopiiko se just tähän mun hommaan, mutta mun on kyllä vaikea kuvitella, että se ei riittäisi tähän, mutta esimerkiksi just niin kuin video tuossa, millä kännykällä mä oon aikaisemmin kuvannut näitä, kun mä oon vaikka kuvaamassa komioita kokeilmia, niin se vittu välillä se fokus on jossain ihan päin helvettiä hevon perseessä, mutta mä toivon, että tässä on ratkaisu siihen. Tämmönen herkku pallero sieltä tulee sitten, että tällä mä jatkossa sitten tuun kuvaamaan näitä tien päällä juttuja. Meillä on sitten tietysti verkkovirta siihen ja USB ja varmaankin HDMI, vai onkohan näissä HDMI-liittimiä mukana nykyään, en mä tiedä, mutta siinä on verkkovirta ainakin ja USB-liitin tiedosteen siirtämiseen ja luonnollisesti akku on mukana. Semmonen tuli sitten siitä, mutta onhan täällä muutakin, eli tässä on tää niin sanottu Gorilla Body, eli kameran jalka. Jos mä saan tän auki. Katsotaan. Kätevää kynällä avata näitä. Täältä tulee. Ja tässä oli muuten muistikortti, onneksi tämä tilaaja muisti se. Mä nimittäin Catchmatch tilasi tän mulle. Mun ei tarvinnut itse ostaa, me tehtiin tämmönen pieni vaihtokauppa, että mä teen pienen ohjelmointiteknisen duunin Catchmatchin firmalle. Ja mun hinta oli sitten tämä paketti, joten aika hyvä diili mielestäni tässä saatiin aikaan. Win-win situation sitten, että mun ei tarvinnut ostaa tämmöstä ja Catchmatch sai vähennyksiin
tämän tämmöisen. Eli korillapodi on tosiaan tämmöinen, että sen voi muotoilla vähän mihinkä asentoon tahansa sitten tämän niin kuin jalan sitten, että se pistetään sitten tuohon. Nyt vittu, tää on heti tippumassa täältä. Nonni. Pistetään. Nonni. Pysy siinä. Raivo alkaa heti. Sitten mulla oli täällä oli vielä tää video, tai siis toi mikrofoni. Totta kai pitää olla hyvä, videoissa pitää olla hyvä ääni, joten oikein olivat ajatelleet täällä Sonyn äijät, että tehnyt tämmösen yhden paketin sitten, missä on niinku kaikki sitten samassa niinku tuossa kuvassa, niinku, kuten näitte, niin on. Eli mikrofoni sitten pistetään tämän telineeseen ja silloinhan me saadaan toivon mukaan hyvää ääntäkin sitten näihin videoihin sitten. Onhan noissa aina sisäänrakennettuna on kyllä ääni, mutta niihin ei, mun kokemuksen mukaan ne ei ole kyllä kauhean hyviä koskaan ollut kyllä. Ja varsinkin kun se on kiinni siinä, niin siihen tulee äkkiä noita runkoääniä sitten, että tämmönen sieltä tuli mukana sitten noin. Ai ai ai. Joo, semmoset oli tossa nytten tullut postissa. Sit mulla oli vielä tämmönen Subwayn kasvispihvillä varustettu kokonainen Subi, hirveen nälkä, niin mä alan nyt sitten semmoista syömään tässä. Hei, kiitoksia, että jaksoit katsoa ja samalla haluan kiittää jakson sponsoreita, elikkä Videospace-kanavan supersäkkijäseniä, Yläpeltiä, Kondista, Kukkahattutätiä, Eppu Kopilaa, miksi mä aina sanon Kopila? Eppu Kupila, Filmfin, Anni Rose, Samvan, Paska, Samppa, Oisku, Prinssä Kiim, 82, Epis, 313, JK, Nutipä, Daniel Liljefors, joka tekee paljon myös Videospace-hommia, lisäilee filmejä, KP, Dirty Bastards ja Suomen painovoima. Hei, sullakin on mahdollisuus liittyä kanavan sponsoriksi siitä, kun painat sitä liity-nappia, niin näet siinä, että minkälaisia jäsenhommia on siinä, paina sitä. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan kanava, koska näitä unbox-videoita aina tulee silloin tällöin kyllä. No, tää on toinen tällä viikolla, joten nyt on hyvä tahti. Ja kaiken näköistä arvostelua on tulossa. Ja tietysti muista lauantaina live, silloin puhutaan vähän humanoideista ja paranormaaleista filmeistä elokuvissa. Ja vähän muuallakin kyllä. No niin, kiitos siitä, että katsoit tämän videon ja hei, pidähän sinä kuule oikein hyvä loppupäivä ja loppuilta. Tai jos oot menossa nukkumaan, niin hyvää yötä. Me tapaamme pian, eikö totta? Kyllä on, moi.